Eli että hyvää sunnuntai-aamupäivää teille kaikille. Ja jos joku ei vielä tiedä, niin minä tottelen nimeä Jarmo Ikola. Itse tietysti voin olla siitä toista mieltä, tai että sillä on toisenlainen sisältö, mutta sisältö, mikä sisältö. Että mä oon antanut tämmöisen nimen tälle mun esitykselle, johtuu siitä, että se, mitä mä haluaisin sanoa, on sellaista, josta mä en tiedä, miten sen voi sanoa. Toi olisi ollut hyvä toi, mikä nyt kuultiin tuossa viimeksi, toi laulun sisältö, mitä me voimme tietää rakkaudesta. Se, mikä tässä nyt ensimmäiseksi mulla on ollut mielessä, on se, että jotta elämä olisi elämisen arvosta, niin sen täytyisi jotenkin olla oikeudenmukaista, tasapainoista, sellaista, jota voisi kutsua onnelliseksi olemiseksi. Ja niin kuin me kaikki nähdään ympärillemme, erityisesti kun katselee maailmaa laajemmin, että ihmiset ei vaikuta elävän sillä tavalla. Ja mä oon sitten miettinyt sitä, että onko siihen olemassa jotain sellaista selkeää ja yksiselitteistä ratkaisua, enkä löydä sitä. Mä kerron teille ensin semmoisen tapauksen. En ollut ihan nuori enää silloin ja mulla oli hyvin vahva itsetunto siitä, että mä tiedän, että mikä on oikein ja mikä väärin ja että mulla on hienot motiivit mun toiminnalle ja niin edespäin. Ja avauduin sitten eräälle ystävälleni tästä asiasta. Kerroin hänelle avoimesti, että mitä mä ajattelen tästä omasta olemisestani ja toiminnastani. Hän katsoi mua vähän aikaa silmät pyöränä ja purskahti nauramaan. Ja terävänä analyytikkona hän sitten murensi mun käsitykseni täysin. Siihen aikaan oli muodissa tämmöinen tekniikka, jota kutsuttiin transaktioanalyysiksi. Ja käytännössä se oli sitä, että ihminen koko lailla murennettiin. Eli toisin sanoen hän pystyi osoittamaan mulle, että mä oon käytännössä kuitenkin semmoinen koko lailla itsekäs ja narsistinen ihminen, joka turhautuu, jos ei hän ole aina äänessä. Ja hän onnistui siinä erinomaisen hyvin, niin että itsetunnosta ei juurikaan ollut paljon jäljellä. Ja se oli tosi onnellinen tilanne siinä suhteessa, että mä aloin sitten vakavasti miettimään sitä, että mitä se tarkoittaa, kun ihmiselle sanotaan, että aina pitää olla oikea motiivi. Ja kaikella toiminnalla pitää olla oikea motiivi, muuten ei mistään tule mitään. Ja mä en miettimään sitä, että onko se sitä, että mä selitän etukäteen itselleni, että se syy, miksi minä toimin näin, on se ja se. Ja se on hienoa, että se on se syy. Eli että mun rationaalinen järkeni tekisi tämmöisen päätöksen etukäteen. Vai onko se sitä, että se menettelytapa, jolla mä oon tätä projektia tai mitä ikinä olenkin tekemässä sen toteuttamaan, että se on se, jossa se motiivi sitten paljastuu. Ja onko se menettelytapa oikea? Onko se sellainen, joka parantaa keskinäistä kanssakäymistä, tekee onnelliseksi, jakaa sitä onnea, ehkä jopa sisältää myötätuntoa, empatiaa ja niin edelleen. Et miten toimia? No, kun aikanaan jo hyvin nuorena tutustuin Patanjaliin ja hänen jooga-ajatelmiinsa, niin siellä hän ensimmäisenä
painotetaan sitä, että jooga alkaa siitä, että ihminen oppii erottamaan toden epätodesta ja jättää epätoden. Ja se onkin sitten aika kinkkistä. No, Aasiassa, hindujen keskuudessa erityisesti, on aina ollut tämmöinen systeemi, jossa etsitään guru. Eli tällainen ihminen, josta koetaan, että hän kykenee paljastamaan totuuden enemmän tai vähemmän, mutta joka tapauksessa edesauttamaan siinä asiassa. Ja tyypillisesti tällainen guru, niin kyllähän sitten aika lailla rääkkäs näitä oppilaitaan, näitä seuraajiaan, nimenomaan sillä tavalla, että se sellainen turha kuvitelma siitä, että sitä on valmis ja kypsä tämmöiseen totuuden etsintään, että ihminen luopuisi siitä. Ja monet teistä tuntee tämmöisen sokraattisen metodin, jossa tavallaan ristikuulustelemalla tai muuten osoittamalla ihmiselle, että ei hän oikeastaan ole yhtään mitään, niin saadaan aikaan se, että ihminen alkaa terveeltä pohjalta miettimään sitä, että mikä nyt oikeasti on sit sitä, mikä kannattaa ja mistä on hyötyä ja mikä on arvokasta. Et kun me katsellaan meidän elämää yleensä, niin kyllähän siinä suurin osa on sellaista aika turhaa. Me kutsutaan sitä esimerkiksi ajanvietteeksi. Meillä on paljon harrastuksia. Jotkut niistä on hyödyllisiä, jotkut ei. Ja riippuu aina sitten siitä katsantokannasta, että tuottaako se ja mitä se tuottaa tullessaan. Tai kun me sitä toteutetaan. Ja omalta kohdalta mä silloin tajusin tämän pohdinnan seurauksena sen, että kuvitelma siitä, että tämä päivätajuinen persoona kykenisi päättämään tämmöisistä asioista, niin se on kuvitelmaa. Ne kaikki tapahtuu meissä jo paljon ennen kuin me tullaan tietoisiksi siitä. Ja niin kuin tiedätte, tämän päivän aivokuvantaminen on kyennyt osoittamaan, että juuri näin on. No, se paljastaa tietysti sen, että ihminen on muutakin kuin tämä päivä, tajunta, tämä tietoisuus, jossa me nyt ollaan. Meillä on siis lisäksi niin kutsuttu unitajunta. Me nähdään kaikenlaista niin sanotussa unimaailmassa. Ja sitten on olemassa jokin sellainen merkillinen salatajunta tai piilotajunta, josta me emme normaalisti ole lainkaan tietoisia tai emme ole tietoisia siinä tietoisuuden tilassa tai siitä tilasta. Me ei kyetä tuomaan sitä tietoa tähän meidän aivotajuntaan. Ja mulle itselleni on ollut ongelma se, että vuosi vuodelta kiihtyvällä vauhdilla eksponentiaalisesti tämän meidän aistitiedon määrä ja tarkkuus kasvaa. Mä oon aina ollut hyvin utelias ihminen ja koittanut pysyä niin sanotusti siinä tieteellisen tutkimuksen, jos ei nyt ihan aallonharjalla, niin ainakin surffata sillä seuraavalla aallolla. Eli olla vähän perillä siitä, että mitä me tiedetään tästä maailmasta. Ja mä oon sitten sen pohjalta koettanut tietysti tehdä vertailuja siihen, että mitä nämä meidän niin sanotut teosofiset opit, pääosin 1800-luvulta kotoisin olevat kuvaukset maailmasta ja sen olemuksesta, että tangeeraaks ne, onko ne yhteismitallisia. Ja eipä ne näytä olevan. Ja mistä se johtuu, mä selitän sen itselleni sillä tavalla, että näillä muutamalla ihmisellä, jotka
silloin esiintyi meille tämmöisinä viisauden mestareina, niin heillä oli oikeus tuoda esiin se viimeisin tieto, joka silloin oli niin sanotussa niin kuin eksaktin tieteen maailmassa. Ja nythän me tiedetään, että aika vaatimatonta se silloin oli. Kun se tarkkuus, jolla meidän aistit toimii tänä päivänä, siis näiden erilaisten apuvälineiden avulla, niin ne on äärimmäisen tarkkoja. Että jos pystytään osoittamaan, että Afrikan manner ja Etelä-Amerikan manner erkanevat toisistaan 18 millimetriä vuodessa, niin on se aika tarkkaa. Puhumattakaan joistakin semmoisista asioista, jotka liittyy kosmologiaan. Meillä on selvitettynä 39 sellaista luonnon vakiota, josta sanotaan, että ne ei ole muuttuneet ainakaan 5 000 000 000 vuoteen lainkaan. Ja se on niin kuin luokkaa, se tarkkuus 10^-15, 10^-18, niin on se pirun tarkkaa. Ja tältä pohjalta, kun muutaman tunnin päivässä seuraa sitä prosessia, niin huomaa, että ei enää pysy mukana. Mutta joka tapauksessa se kokonaiskuva, mikä tällä tavalla syntyy, niin kyllähän se kertoo valtavasti tästä maailmasta ja miten se toimii. Kun mä oon esimerkiksi koettanut verrata näitä hindulaisia erilaisia ajanjaksoja, aikajaksoja, kalpoja, manvantaroita ynnä muita, joita on siis hyvän matkaa 30 tämmöisiä, ja niille annetaan erilaisia aikamääreitä, jotka mitataan useimmiten miljoonissa vuosissa. Ja sitten vertaan niitä niihin samankaltaisiin ajanjaksoihin, joiden sisältö pystytään tarkkaan kuvaamaan, jossa koko planeetan historia on jaoteltuna, niin niitäkin on hyvän matkaa yli 30 erilaista. Ja niiden sisältö tunnetaan todella tarkkaan. Eli siis se kaikki tiedetään. Ja sitten mä kysyn itseltäni, että onko tämä nyt se viimeisin sana? Tämäkö on sitä totuuden tietoa? Ja mulla on koko ajan se aavistus, että ei ole. Se ei ole ollenkaan sitä. Sillä ei mitään tekemistä sen kanssa. Tai hyvin vähän. Totta kai se jotenkin siihen liittyy. Ja Pekka Ervas eräässä esitelmässään satakunta vuotta sitten sanoi sen sillä tavalla, että tällä rationaalisella, analyyttisella järjellä, jolla me toimitaan, ja nimenomaan juuri tässä ajassa, niin ei sen avulla voi päästä perille totuudesta tai todellisuudesta. Ei vaan onnistu. Ja mä oon sitä joskus tuonut esiin sillä tavalla, että vaikka mä oon lukenut aika tavalla ja miettinyt vielä paljon enemmän ja keskustellut itseäni viisaampien ihmisten kanssa näistä asioista, niin en mä siitä ole tullut hulluun hurskaammaksi. Ja joskus 80-luvulla olin kahden vaiheella hävittää kaikki kirjani sen takia, kun en istu mitään hyötyä. Mutta hyvä ystäväni, silloin minua vanhempi viisas ihminen sanoi, että älä nyt kuitenkaan. Että niitä voi ihan huvikseen joskus lukea. Ja se on yksi sellainen asia, joka on musta kiehtovaa, niin kuin sillä tavalla, että tällainen tieto viettelee ihmistä. Se on aika kivaa tietää. Ihan vain sen takia, että se luo jonkun näköistä näennäistä turvallisuuden tunnetta.
Ja toisaalta myös se jotenkin jäsentää sitä meidän olemassaoloa. Ja sekin luo sitä turvallisuuden tunnetta. Mutta että se on illusorista. Kuvitteellista. Koska sehän on se meidän mieli, joka luo sen kaiken. Ja mikä musta on merkillistä, että tämä mieli, jonka avulla me siis eksisteerataan, havainnoidaan tätä meidän olemassaoloa, niin siitä hindulaisessa filosofiassa sanotaan, että se on meissä jokin merkillinen substanssi, joka tulee meidän aistinten kautta ulos ja ottaa maailman muodon. Ja ilman sitä mieltä meillä ei olisi mitään edellytyksiä havaita maailmaa. Totta kai me tiedetään se, että maailma, joka meille aistien kautta paljastuu, niin se on tämä meidän fyysisen kehon ulkopuolella. Mutta sen mielen ulkopuolella se ei ole koskaan. Siitä me ei päästä ulos silloin, kun me ollaan tässä tietoisuuden tilassa. Mutta että näissä Patanjalin jooga-ajatelmissa, niin niissä kyllä sitten selitetään ja selostetaan, että mikä on se tekniikka, jonka avulla tästä mielestä, eli niin kuin he käyttää sanaa chitta, järkitajunta, että miten siitä voi päästä ulos. Sanoa siis ne sanat, seis maailma, tahdon ulos. Ja ainakin mulla itselläni on varsin nuoresta, johtuen siitä, että mulla on jonkun verran näitä tämmöisiä yliaisteista johtuvia kokemuksia, niin ollut varmuus siitä, että se on mahdollista. Ja siis lähtenyt sille tielle, joka sen toteuttaa, ja löytänyt niitä ihmisiä ja heidän tekstejään, joissa se kuvataan joissakin hyvinkin tarkkaan. Että sillä tavalla tämmöinen apu on olemassa. Ja lähtökohtaisesti siinä, tai se lähtökohta on se, että opi hallitsemaan ajatuksesi. Ei hillitsemään, vaan hallitsemaan. Ne on ihan eri asioita. Esimerkiksi ajatuksen hallintaa on se, ettei kiinnitä ajatukseen ja sen juoksuun lainkaan huomiota. On tietoinen, että sellaista tapahtuu, mutta ei anna tietoisuutensa fokuksen kohdistua ajatukseen, koska jos niin tekee, niin sitten ajatus voimistuu. Se saa sen tietoisuuden voiman. Mulle guru, tai oikeammin guru, on esittänyt sen asian sillä tavalla, että ota selville, kuka tai mikä on tästä kaikesta tietoinen. Ja kun sen olet saanut selville, niin tutki sitten maailmaa ja sen Herraa, jos se vielä sattuu kiinnostamaan. Niin tämä mulle ainakin avaa semmoisen niin kuin valtavan maailman, että jos mä tiedän, kuka mä oon oikeasti, niin sitten ei ole enää mitään tutkittavaa. Ja tämä liittyy tietysti semmoisiin Jeesuksen suuhun pantuihin sanoihin, että etsikää ensin taivasten valtakuntaa, niin teille kaikki muu sen ohessa paljastuu. Ja niinpä mä yhdistän jollain tavalla tämän taivasten valtakunnan olemuksen siihen maailmaan, joka on se ihmisen todellisen minän maailma. Ja että siihen on mahdollisuus päästä. Patanjali hienosti esittää sen asian, että nimenomaan tämä ajatuksesta riippumattomaksi tuleminen on ratkaisu. Ja se on siitä aloitettava.
Ja vasta sen jälkeen, kun ajatus on hallinnassa, voidaan selvittää ja päästä perille tästä meidän niin kuin luonteestamme, taipumuksistamme ja siitä, miten niihin voidaan vaikuttaa. Ja sen kautta tietysti se meidän toimintatapa tai ne tavat, millä me itseämme ilmaistaan, muuttuvat. Mutta se on aika iso prosessi, ei käy äkkiä. Mutta sitä tapahtuu koko ajan. Meidän ajatus muokkaa sitä tunnetta, joka meissä on vallitsevaa, ne sentimentit ja luonteen piirteet, ne saa vahvistusta sellaisesta. Ja jostain syystä meidän aivot on vielä sellaiset, että ne pyrkii automaattisesti jo etukäteen vähän vahvistamaan sitä. Ja tällä tavalla syntyy se niin kuin vahva usko siihen, että meillä on enemmän tai vähemmän oikea maailma. Mutta sitten voi tulla näitä tämmöisiä tilanteita, ja varsinkin nykyään, kun maailma noin 2000 vuotta sitten muuttui dramaattisesti sen kautta, että se merkillinen henkinen entiteetti, jota me kutsutaan Kristukseksi, Logokseksi, sanaksi, niin se on onnistunut jotenkin vallottamaan tämän meidän ihmiskunnan globaalin tietoisuuden. Että vaikka kaikki ihmiset eivät ole siitä selkeästi tietoisia, niin kaikki ihmiset ovat sen kanssa tekemisissä. Ja se on tavallaan vähän sekoittanut tätä pakkaa sillä tavalla, että ihmisen ei välttämättä tarvitse ensin saavuttaa täyttä, kirkasta tietoisuutta. Unimaailmassa hänen ei tarvitse tulla selkounien näkijäksi, tai hänen ei tarvitse saavuttaa kykyä tässä niin sanotussa unikehossaan liikkua vapaasti eri puolilla planeettaa ja tehdä havaintoja, mikä on mahdollista. Eikä tarvitse edes saavuttaa tällaista selkotietoisuutta tuossa salatajunnassa. Sitä on oikeastaan aika vaikea kuvata muuksi kuin, että se on samalla myös luovan tiedon maailma. Ihminen, joka siinä maailmassa osaa vaikuttaa ajatukseen, saa sen myös realisoitumaan valtavalla voimalla. Mulla on itselleni joitakuita kokemuksia siitä maailmasta, ja ne ensimmäiset kokemukset tuli lähinnä pelottavia, todella pelottavia, koska mä jotenkin aavistin sen, että tässä maailmassa kaikki, mitä mä teen, niin se toteutuu heti. Ja se on ehkä juuri se maailma, jossa sitten tarvitaan sitä oikeaa menettelytapaa, sitä, mihin ei sisälly enää ärtymystä eikä himoa, vallanhimoa varsinkaan, jossa nähdään, mikä on oikein. Kun ei ole mitään, mitä pitäisi vastustaa. Ja se on niin kuin olennaista. Että näkee, että maailmassa on selkeä johdatus. Kaikki asiat tapahtuvat juuri niin kuin on suunniteltu, että niiden pitää ja kuulua tapahtua. Ja niin tapahtuu koko ajan. No tämä on tietysti johtanut siihen, että mä oon joutunut miettimään sitä, että no entäs sitten se karma? Että mitä se oikein sit pitää sisällään? Siitä on tullut vaikea ja monimutkainen asia. Ja mä oon selvästi tajunnut sen, että ei tämä mun arkijärki riitä.
siihen sen enempää kuin selittämään, että mitä se on käytännössä se jälleen syntyminen. Olisi hyvin yksinkertaista ajatella, että ihmiset vaan niin kuin vaihtaa kehoa ja siinä välissä sitten vähän lepäilevät jossakin taivaallisessa autuudessa. Mutta meitä on aika paljon. Ja sitten kun rupeaa miettimään sitä, että mikä se on se marssijärjestys siinä suhteessa. Ja sitten rupeaa miettimään, että mitenkäs nämä nyt sitten tangeeraa, miten ne liittyy yhteen tämmöinen jälleen syntyminen ja se niin sanottu karma. Niin mä oon niin tajunnut, että sekin on vähän semmoinen illusorinen asia. Just sen takia, että jos me yritetään analyyttisen mielen avulla hahmottaa joku kuva siitä, niin ei se ole totta. Se ei mene kyllä ihan silleen. Ja kun mä tiedän, että me jokainen eletään itse sellaisessa aurisessa verhossamme, joka on äärimmäisen pitkäikäinen, että se kaikki, mikä me koetaan, niin me koetaan siinä aurisessa verhossa, ja se toimii jotenkin, kun se on moniulotteinen, niin se toimii sillä tavalla refleksiivisesti, että se heijastaa koko ajan takaisin ne tulokset siitä meidän toiminnasta. Ja sillä tavalla me pikkuhiljaa saadaan tietää, että mikä meidän toiminnassa on sellaista, joka on harmoniassa sen suuremman kokonaisuuden kanssa ja mikä ei. Ihminen siis tavallaan sitä kautta koko ajan itse kouluttaa itseään. Ja musta se on niin kuin, tai mä koen, että se on positiivinen suhtautumistapa karmaan, joka ei sit enää olekaan hyvää eikä pahaa, vaan se on semmoista lähes automaattista refleksiota, joka päättyy juuri sillä hetkellä, kun ihminen murtaa tuon aurisen verhonsa. Sitä kutsutaan uudesti syntymiseksi hengestä tai hengessä tai arhan vihkimykseksi. Se on siis ihmisen minuuden vapautumista tästä oravanpyörästä, samsaarasta. Ja siitä sanotaan, että siihen hetkeen päättyy kolminainen karma. Pysähtyy kuin seinään. Se lakkaa olemasta, kun tuo aurinen verho on pieninä sirpaleina ympäri maailmankaikkeutta. Ja no tietysti siitä eteenpäin on oikeastaan vaikea enää kuvata, mitä ihminen on. Sen mä oon kokenut ja itse asiassa päässyt varmistamaan Ervastin teksteistä, että ihminen minuutena on tuon jälleen syntyvän sen syyruumiinsa ulkopuolella. Ja voi katsella sitä syyruumistaan esimerkiksi. Ja kaikkea sitä, mikä siihen liittyy. Mäpäs luen teille ihan semmoisen pätkän, jonka te kaikki olette lukenut. Mä oletan, että te olette lukenut tämän. Ja viime lauantaina mä täällä yhdessä tilaisuudessa luin tämän, kun se on nimenomaan tästä asiasta yksi selkeimpiä kuvauksia, mitä mulle on tullut vastaan. Erotus, ajatuksen ja totuuden, sielun ja hengen, ihmisen ja Jumalan välillä oli autuaalliseksi hetkeksi lakannut. Eristys oli poistunut, sopusointu syntynyt. Ehdoton vallitsi kaikessa majesteettisuudessaan. Tajusin nyt sielun loistavana hehkuna, järjestävänä voimana, luovana kykynä. Sisimmässä sielun syvyydessä huomasin hengen, ikuisuusvalon, jumalkipinän, eri verhoihinsa kätkettynä, loistavan aineen eri laatuihin kääriytyneenä ja uloimpana ruumiillisen valottoman materian. Tässä kaksinaisessa henkisruumiillisessa tilassa, jossa sielun taipumuskyvyn kautta olin,
Saatoin myös huomata maallisen ruumiini pitkällään näennäisesti elottomana ja tunsin yhteyteni sen kanssa ikään kuin heikkona tuskin huomattavana suonen tykytyksinä. Kun sitten tarkastelin persoonattomasti ruumistani ikään kuin se olisi ollut vain elollista ainetta, näin, että hengen ja sielun toimintakeskus sijaitsi niin kutsutussa plexus solariksessa. Levollisella ja aivan selvällä ajatuksen juoksulla muistin heti, että ennen kuin jäykistyin liikkumattomaksi, olin tuntenut ikään kuin sähköiskun pleksuksen paikkeilla, että täräys oli käynyt koko hermoston läpi ja viimein pysähtynyt päälaelta ja tuntunut siellä päälaelle ja tuntunut siellä lämmön säteilynä sekä sitä seuraavana valona. Sitten oli alkanut pauhu. Aistimaailman tuolla puolen olevan maailmankaikkeuden ääretön pauhu. Ja se oli aluksi huumannut minut täysin, mutta sitten se muuttui lauluksi ja rytmiksi, keinuvaksi, hiljaisuudeksi ja jumalaiseksi levoksi. Ja tässä hiljaisuudessa opin, että olemuksemme salattu kolmisointu voi kuulua ainoastaan silloin, kun sen kolme säveltä kaiutetaan yhtä aikaa syvällä ja hiljaisella voimalla sen uinuvan iäisyyskaipuun vaikutuksesta, joka meissä alati elää maisen elämän hurjasta kiihkosta huolimatta. Mutta älköön kukaan luulko, että heti herättyäni tästä ensimmäisestä itseni ulkopuolella olemisesta olisin käsittänyt tämän kaiken täysin selvästi. Niin selvästi, että olisin voinut kuvata sitä sanoilla ja analysoida sitä. Ei suinkaan. Kokemukseni sisäinen merkitys oli kyllä selvä, mutta pakeni nopeasti heti, kun koetin käydä siihen käsiksi pukeakseni sen sanoihin. Syvimmällä sisässäni tunsin, että olin silmästä silmään katsellut elämän salaisuutta. Että sieluni oli väreillyt soinnussa äärettömän olemassaolon kanssa, että olin nuoruudestani huolimatta, sillä olin ainoastaan 14-vuotias. Elänyt suurimman hetken, mikä tutkivalle sielulle on suotu elää. Mutta varsinainen opetukseni siitä hetkestä oli tietoisuus siitä, että sen ihmisen, joka todella tahtoo tutkia sielun elämää, täytyy osata tunkeutua syvemmin itseensä kuin vain päivä- ja unitilaa tarkastelemalla. Sen lisäksi käsitin, että me sen kummallisen luovan voiman, magnetismin avulla, joka meissä on, voimme saavuttaa tuonpuoleisen ja etäisimmänkin ja löytää, ja juuri se kaukaisin on kaikkein sisäisin ja läheisin. Kun Ervast puhuu ihmisen tulevaisuudesta, siis ihmiskunnan tulevista kehitysmuodoista, ennen käytettiin ja varmaan vieläkin joissakin yhteyksissä puhutaan juuriroduista, niin hän siinä kuvaa, että ihminen tulee saavuttamaan uusia kykyjä, hänessä herää pari uutta aistia. Hän sanoi, ettei hän osaa määritellä, että miten ne fyysisesti tulevat ilmenemään, mutta että ne tuovat meille tiedon menneestä ja tulevasta. Ja se tekee meidät kykeneviksi havainnoimaan kaikkea tässä maailmassa ajasta ja paikasta riippumatta. Ihminen on siis kasvamassa olennoksi, joka on ajasta ja paikasta riippumaton. No, kun sanotaan, että tuo ihmiskunnan tulevaisuus, niin se tietyllä tavalla kulkee samanlaisten aineen tilojen läpi kuin ihmiskunta tai ihmisen muoto ensimmäisen ja toisen kehitysvaiheensa aikana
jotka oli, niin kuin me sanotaan, eteerisiä tai että ne ilmenevät puhtaiden voimien maailmassa. Ja niinpä ollen sitten nuo aistitkin, niin eivät ne ole samalla tavalla fyysisiä aisteja kuin nämä meidän nykyiset aistit. Ja itse asiassa nämä meidän nykyiset aistitkin tavallaan yhdistyvät toisiinsa. Niin, että ihminen näkee korvillaan ja kuulee silmillään. Ja kaiken lisäksi nämä aistit on kaksisuuntaisia. Ne on toisaalta passiivisia, joilla havainnoidaan maailmaa. Ja toisaalta ne on aktiivisia, joilla voidaan hallita maailmaa. Yksi hyvä esimerkki mun mielestä on juuri tämä Guru, eli Ramana Maharshi, josta usein mielelläni puhun. Hän ei juuri koskaan avannut suutaan. Hän saattoi jonkun ihmisen mieliksi vähän selostaa jotakin asiaa, mutta hän vaikutti ihmisiin pelkästään katseella. Ja hänen silmänsä olivat voimalliset. Ensimmäisen kerran nämä silmät teki muhun vaikutuksen ihan sen kautta, että mä luin tämmöisen pätkän hänen elämästään, jossa hän erakkona siellä Arunachalan kukkulalla silminnäkijän havaintojen perusteella katseli paljon silmin aurinkoa, joka niillä leveysasteilla on todella pään päällä. Ja se on kuuma ja kirkas. Ja hän katseli sitä silmää räpäyttämättä 2 tuntia. Älkää kokeilko kotona. Et jotain erikoista tietenkin tuossa ihmisessä oli tietysti muutakin kuin se, että hänen silmistään virtaisi viisaus. Täydellinen viisaus. Ja kun häneltä esimerkiksi kysyttiin, että mikä se on se tila, jossa sinä olet, niin hän usein sitten sanoi siihen, no, että et vois sitä ymmärtää. Te voitte ymmärtää sen vain sen kautta, että te saavutatte sen saman tilan. Mutta että hän myös sit myöntyi kuvaamaan sitä sillä tavalla, että se on tyhjyyden kirkkaus, joka tunnetaan autuutena. Eikä siinä ole asteita. Että jotain, jollakin tavalla hän oli päässyt perille. Ja niiden vähäisten kokemusten perusteella, mitä mulla on näistä asioista, niin se on se, mihin mä todella uskon. Niin se on jotain aivan muuta kuin se, mitä mä vaan tiedän. Kun se tässä vaiheessa, kun alkaa olla tätä äijällä käppyrää jäljellä vähemmän, niin nämä kognitiiviset kyvytkään ei ole ihan samaa luokkaa, ainakaan tämän fyysisen organismin osalta. Ja no siihenkin oppii suhtautumaan tyynesti. Ja just viime yönä, kun olin 2 tilassa yhtä aikaa, niin harmittelin taas sitä, että kun kaikki pelaa nyt niin hienosti, mutta auta armias, kun mä tuun näihin aivoihin, ja tähän neuroverkkoon, niin sitten se hidastuu taas, niin että se on niin kuin yhtä tahmaa. Niin kuin se on. Se on hidasta. En mä tiedä, onko teillä kokemusta siitä. Tai on ainakin sillä tavalla, että kun ihminen näkee unta, itselläkin on joku kokemus semmoisesta 2 viikkoa kestäneestä ajanjaksosta unimaailmassa. Huikea tapahtumasarja jossakin Keski-Afrikassa. En nyt sitä rupea kertomaan, siihen menisi 2 viikkoa. Mutta että todellisuudessa mä näin ton unen ihan muutaman sekunnin kuluessa. Ja esimerkiksi tämä Lucy Lagerbielke, jonka tekstiin mä äsken luin, niin hänhän tutustui varsin perusteellisesti tähän niin sanottuun unimaailmaan, joka oikeasti
tapahtuu tässä meidän eetterikehossa. Ja se kaikki, mikä siinä maailmassa, siis meidän fyysisen kehon tässä hienommassa osassa, niin se tapahtumien niin kuin nopeus on monisata, ehkä moni tuhatkertainen verrattuna siihen, millä nopeudella meidän aivoissa nämä sähköimpulssit vaikuttaa. Ja itse asiassa semmoinen ihan pikku esimerkki nuoruusvuosilta, niin mä ryhdyin lukemaan salaista oppia ja luin sitä aina semmoisen tunnin puolitoista kerralla ja sitten mä vetäydyin pitkälleni ja samalla sitten painuin semmoiseen, mitä voisin kutsua, transsi, mutta kuitenkin sillä tavalla, että mä olin tietoinen ympäristöstäni. Ja siihen aikaan näissä härpäkkeissä oli semmoiset nappulat, joista niiden virta pantiin päälle ja suljettiin. Ja mullakin oli semmoinen kelanauhuri siinä vieressä ja mä olin sulkenut sitten musiikki pois. Usein semmoiseen nappulaan jäi sitä semmoista kineettistä jännitettä. Ja kun ollakaan siinä tarkkaavaisena ollessani havahduin siihen, että tuli semmoinen pieni sinertävä valonvälähdys. Ja siinä vaiheessa, kun mä havaitsin sen valonvälähdyksen, niin mä tiesin, että kohta napsahtaa. Ja kohta napsahti. Mutta sitten kun alatte miettiä sitä, että se kelanauhuri oli metrin päässä minusta. Ja äänenopeus on vähän reilut 300 metriä sekunnissa. Niin oliko siinä sitten 3 sekunnin tuhannesosaa aikaa kului siitä napsahduksesta siihen, kun se, mä rekisteröin sen. Mutta silti mä pystyin erottamaan sen valonvälähdyksestä, joka tapahtui täsmälleen samaan aikaan, mutta joka tuli 300 000 kilometriä sekunnissa. Niin siitä voi niinku miettiä, että kuinka valtavan tarkat meidän aistit oikeasti on sisäiseltä kannalta. Ja mulla itselläni on sellainen käsitys, että kun ihminen tästä kehostaan viimeisen kerran erkanee ja tietyssä sisäisessä valossaan sitten katselee tätä projektia, joka on jo takanapäin, niin kyllähän näkee paljon muutakin kuin pelkästään sen, mikä on noussut meidän tämän tietoisuuskynnyksen yläpuolelle. No siinä on tietysti paljon yksilöllisiä eroja. Yhden ihmisen aivot toimii jopa moninkertaisella nopeudella jonkin toisen ihmisen aivoihin. Ja siinä on sitten vielä eroja sen suhteen, että mitkä on ihmisen kiinnostuksen kohteet ja niin edelleen. Taipumukset vaikuttaa siihen ja niin edelleen. Et esimerkiksi omalla kohdallani niin mun kumppani usein mulle sitä nauraskelee, että kun sut puuttuu kokonaan tämä sosiaalinen äly, että sä saatat niinku käyttäytyä ihan ölmästi. Ja niin on. Totta, kyllähän on siinä ihan oikeassa. Mä en osaa oikein olla sovinnainen. Voi hyvänen aika. No mutta, ei se mitään. Tämä on kuitenkin musta silleen kiehtovaa, että jos me uskotaan, että tämä kaikki on meille koko ajan mahdollista. Ja että se ajatuksen niin kuin tyranniasta vapautuminen, niin se on kaikille mahdollista. Töitä se vaatii. Ei se ihan tuosta noin vaatuu. Et itsekään en tiedä, kuinka kauan olen treenannut sitä, koska mä olen aloittanut se jo ennen kuin mä tähän kehoon tulin, sen tiedän. Mutta niin on useimmat meistä. Ei me oltaisi täällä. Ettei olisi kuuntelemassa mua, jos nämä ei olisi teille tuttuja asioita. Että sellaista. En nyt päätä tätä mitenkään tämän dramaattisemmin. Kiitos kun jaksoitte kuunnella. Mennään kahville.